Näin Sandra Eriksson. Valitettavasti jälleen ne sadasosat eivät olleet meidän ja ennen kaikkea Sandra Erikssonin puolella. Eikä Oona Kettusen. Niin, ei, totta kai joo. Valitettava lähelle. Mutta nyt naiset 400 metriä, jossa aika mielenkiintoinen kamppailu varmasti Suomen mestaruudesta tullaan näkemään. Siinä Selin Fodke, Espoo IF:n juoksija. Tämän kaudella ennätys jo 56-65. Siinä IF Nygaleby Neidenin Simon Wikelund 56-86 ennätysaika niin ikään tältä kaudelta. Jonna Skrivars, niin ikään IF Nygaleby Neidenin juoksija, on siinä iskussa, että se Suomen mestaruus saattaa tänään Petra Stenmanin valmennettavalle tulla. Saara Raitis, Turun Urheiluliitto, rata 4. Ennätys tältä kaudelta 56-46. Ja kokenut 32-vuotias Sanna Aaltonen, Helsingin IFK:n juoksija, hopeamitalisti viime vuodelta, on niin ikään Skrivarsin ohella kyllä näitä juoksun ennakkosuosikkeja. Evelina Määttänen, Keski-Uudenmaan yleisurheilu tässä, nuori 17-vuotias. Lahjakkuus rata 6, Hilla Uusimäki rata 7 ja Jenni Kivioja vielä rata 8. Tasainen kisa on odotettavissa. Tietysti Ella Räsänen tästä kaartista puuttuu, mutta hyviä uutisia niille, jotka Ellaa kaipaavat, tai meille kaikille, jotka kaipaamme Ellaa kilpakentille, niin se tulee tapahtumaan varmaan tässä lähiaikoina. Ella vielä tämän kauden puolella on aikeissa startata ja sikäli hyvä. Ellahan huikean 52-37 hallissa jo juoksi. Sanna Aaltonen hakee tässä ensimmäistä mestaruutta. Mitaleita on jo monia ja huikeita urakkaa sitten nuori Evelina Määttänen täällä vetelee, kun nelosen aidat alkuerinen on jo juostu ja myöskin nelosen alkuerät. Ja hän oli itse asiassa näissä Sileä alkuerissä erittäin hyvä voimaisen näköinen noissa loppuratkaisussa ja voitti oman erän. Naiset 400 metriä. Ja myöskään Venla Paunonen, kuten Annina Laitinenkaan, eivät siis juokse tätä Sileää nelosta, vaan keskittyvät täällä nelosen aikoihin. Valmiit! Siitä lähdetään liikkeelle. Onko sitten Skrivars tai Aaltonen, joka tämän homman hoitaa kotiin? Näin on ammuttu liikkeelle tämä naisten 400 metriä. Ratakierros mennään. Tiukkaa tahtiin aloittaa siellä ainakin Turun Urheiluliiton Saara Raitis ja hyvän näköisellä askeleella myös Sanna Aaltonen ensimmäisen satasen tuo kaarteen juoksee. Takasuoralla mennään. Aurinko hellii juoksijoita. Yleisö saa nauttia nyt totaalisesta suomalaista huippuyleisurheilujuhlasta, kun Aaltonen tällä hetkellä painaa siellä nelosen kärjessä, kun tullaan jo takakaarteeseen ja 200 metriä on tässä matkaa vielä jäljellä. Aaltonen johtaa ja missä vaiheessa Skrivars oman kirinsä aloittaa Aaltosta vastaan. Pystyykö vastaamaan kokeneen 32-vuotiaan Aaltosen kovaan vetoon? 3 kertaa bronssia, 2 kertaa hopeaa neloselta. Näyttää, että vihdoinkin 32-vuotias juoksija saa sen kruunun nelosen uralleen. Ainakin Aaltonen tulee aivan ylivoimaiseen voittoon ja ottaa nyt vihdoinkin sen Suomen mestaruuden. Hopeasta käydään hirvittävä kamppailu. Kyllä se on Skrivars, joka tässä tulee. Ja sitten tulee Evelina Määttänen. Kyllä, näin on voittaja siis Sanna Aaltonen. Sen jälkeen Skrivars ja Evelina Määttänen, 17-vuotias Keski-Uudenmaan yleisurheilun urheilija, josta Mika jo tuosta mainitsi, joka urakoi täällä paljon, ottaa myös aikuisten tasolla nyt tässä pronssia naisten nelosella, mutta Sanna Aaltonen, Helsingfors IFK on kokenut juoksija, on vihdoinkin nelosen Suomen mestari. No todella, ja parantaa ennätystä huikeasti yli puoli sekuntia tässä kisassa, joten kyllä yli 30-senäkin vielä ennätysnumeroita voidaan rustailla ja erittäin rohkea oli Sannan juoksu, ei ollut mitään epäselvää ensimmäisen 150 metrin jälkeen, kuka tässä juoksussa tulee etusuoralle ensimmäisenä ja hallitsemaan, että lähti kyllä määrätietoisen kovaa, oli Evelina Määttäsen ajanut tuonne kakkosen tultaessa kokonaan kiinni, ratatasoituksen verran kiinni. Evelina Määttänen nousi, vaikka onkin urakannut näissä kisoissa, niin loppusuoralla nousi, jos matkaa olisi ollut vähän enemmän, niin pronssimitali olisi muuttunut hopeiseksi. Hieno suoritus myöskin nuorelta urheilijalta. Kyllä, ehdottomasti. Ihan hieno nelonen saatiin ja kuten sanottu, Sanna Aaltonen vihdoinkin Suomen mestaruus, 3 pronssia, 2 hopeaa, viime vuonnakin hopeaa ja nyt sitten palkintona täältä Vaasan Kalevan kisoista Suomen mestaruus. Skrivars ottaa hopea 55-35, tekee niin ikään oman ennätyksensä. Evelina Määttänen 55-42, upea, komea ennätys myös hänelle. Ja Jenni Kivioja on 4. monipuolinen urheilija 56-12. Evelina Määttänen parantaa melkein sekunnin ennätystä, että hyvä naisten kisa. Ehdottomasti.